Moi! Mä oon lasten ja nuorten erikoiskirjastonhoitaja Sini ja tänään mä vinkkaan teille runoja, näytelmiä, sarjakuvia ja runoja ja etenkin sellaisia, jotka löytyy e-kirjoina ja joita saa joko meidän Helmet-kirjaston e-kirjapalveluista, tuosta Ellipsistä, meidän suomenkielisten e-kirjojen palvelusta, tai sitten muualta netistä vapaasti käytettäväksi. Ja aloitellaan nyt ensin novelleista. Meiltä Ellipsistä löytyy tämmönen sankaritarinoita nuorilta nuorille, joka on Kallion lukiolaisten tekemä tämmönen sankaritarinoita kokoelma. Nythän on tullut näitä sankaritarinoita tytölle ja sankaritarinoita pojille ja sankaritarinoita eläimistä ja kaikkea sellaista. Ja Kallion lukiolaiset tunsi, että nämä on aika lailla tehty niin, että aikuiset tekee vaikka lapsille jotain tällaisia, tässä teille sankareita kirjoja, ja Kallion lukiolaiset halusi tehdä semmoisen, että ne ihan itse kirjoittaa sen kirjan ja valitsee itse omat sankarinsa siinä kirjassa. Ja tällainen tämä kirja sitten lopulta onkin. Siinä on valittu semmoisia tyyppejä, kuten esimerkiksi Greta Thunberg, sit siellä on jotain Robinia, sit siellä on vaikka joku Stephen Hawking, että se on hyvin niin kuin laidasta laitaan erilaisia tarinoita. Sitten steampunk-kokoelma, silintereitä ja siipirattaita, joka on tällä hetkellä Osuuskumman nettikaupassa ilmaiseksi, löytää sen linkin avulla, jonka mä laitan tämän videon alle. Ja tää on tosiaan semmonen steampunk-novellikokoelma. Steampunkhan tarkoittaa tällaista vähän Jules Verne-henkistä höyrykoneita, korsetteja, henkistä skifiä, jossa on tämmöistä viktoriaanista viehätystä. Ja tää eroaa ehkä sillä tavalla monista steampunk-novellikokoelmista, että hirveän usein nämä on britteihin sijoittuvia ja tosi englantilaiskeskeisiä, mutta tässä kokoelmassa on suomalaista steampunkia suomalaisilta tekijöiltä. Siellä on Macrina High, Meresmaa, muita tällaisia. Ja lisäksi nämä sijoittuu Suomeen monet, ja sitten näissä on mukana myös sellaisia muitakin suomalaisia steampunk-twistejä. Ja mitä tulee suomalaisiin? Ja taas seuraavaksi sellainen oikein kunnon suomalainen klassikko, Marja Jotunin Kunnon tunteet. Jos ei tiedä mitään Marja Jotunista, niin tää voi kuulostaa ihan hirveän romanttiselta novellikokoelmalta, mutta se on ihan kaikkea muuta. Siinä on semmosia lyhyitä, tosi raadollisia, tosi humoristisia juttuja. Ja niissä aika lailla peilaillaan sitä 1900-luvun alun Suomeen, ja siinä on semmoista tosi raadollista kuvausta ihmissuhteista, avioliitoista, jotka on enemmän tehty rahan tai jonkun muun käytännöllisen syyn nojalla. Siinä on novelleja, joissa tunteet jää todellakin rivien väleihin. Ne ei ole kauhean kauniita, jos niitä edes onkaan. Tää löytyy esimerkiksi Elisa-kirjojen ilmaisista kirjoista ja muualtakin tämmöisistä ilmaisista kotimaisen kirjallisuuden tietokannoista. Ja sit Helmetistä löytyy tämmönen nuorten novellikokoelma kuin Tusina. Ja tässä on mukana sekä aikuisten että nuorten novellista, ja löytyy esimerkiksi Kauhua Hailta, sitten löytyy tältä Mikke Pohjolalta vähän tämmöstä maagisrealismishenkistä, sitten löytyy romantiikkaa, löytyy realismia, löytyy kaikkia mahdollisia erilaisia genrejä. Että tää on semmonen todella laaja porukka mukana tässä, erilaisia kirjailijoita, Alexandra Salmelaa esimerkiksi, ja löytyy myöskin ihan jokaiselle varmasti jotain. Sitten otetaan jotain ihan erilaista, eli Tuomas Salorannan Kauhu-novellikokoelma, ja tääkin löytyy tällä hetkellä ilmaiseksi, kun menee vaan tuonne Aavetaajuuden sivuille, ja mä laitan tähän sitten kans linkin siihen tämän videon alle. Tämän kirjan nimi on Mahtavat ammoiset ja muita karmeita kertomuksia, ja täältä löytyy muun muassa karmeaa pyörätuolimummoa, pelottavia sammakoita ja länsimetrokauhua, et niin kuin erittäin hämmentävää kauhua laidasta laitaan, mut sit ehkä varoitus herkkänahkaisille. Sit Elina Kilkun Onks tää normaalia muita tarinoita? Tää löytyy kans Helmetin e-kirjakokoelmista. Ja tää on semmonen nuorten koulumaailmaan sijoittuva novellikokoelma, jossa on tällaisia hyvin näytelmäomaisia, koska nämä on itse asiassa ollut näytelmätekstejä ensin. Tällaisia kertomuksia, joissa pohditaan sellaisia asioita kuin ulkonäköpaineet, rasismi,
opettajien ja koulujen tekopyhyys, kaikenlaista tällaista. Ja sit otetaan viimeisenä novellikokoelmana semmonen novellikokoelma, joka tällä hetkellä on kaikkein ajankohtaisin, eli Giovanni Boccaccio on Decamerone, ja kokonaan sitä on tällä hetkellä vähän vaikea saada, noin se on hyvin suosittu, kaikki on päättänyt lukea Decamerone just nyt, mutta netistä löytyy ilmaiseksi tuolta projekti LearnRootista tällainen versio kuin novelleja Decameronesta, jossa on vain osa alkupuolen novelleista. Ja jos ei tiedä, niin Decamerone on tosiaan keskiaikainen novellikokoelma, ja se kertoo joukosta tällaisia rikkaita ja kauniita italialaisia aatelisnuoria, jotka ruton aikaan jonnekin kerääntyy, pakenee ja kertoo toisilleen tarinoita, yrittää paeta sitä ruton ikävää ilmapiiriä kertomalla toisilleen hauskoja tarinoita. Jotkut niistä on kyllä kauniita ja tämmöisiä vähän ylevämpiäkin, mutta eniten tunnettuja Decameronen kertomukset on tällaisia, siis tämä yrittäen seksuaalissävytteisistä hupailu- ja veijarijutuista, jotka onkin sitten aikamoisessa enemmistössä, ja aika paljon tätä munkit ja nunnat panee teemaa sieltä löytyy. Mutta siirrytään runouden puolelle, ja tässä mennään nyt todella klassikko kamalla, koska sitä on helpoin Eena löytää, että aika lailla sitten uudempaa kannattaa lähteä kyselemään kirjastoista sitten, kun meidän fyysiset kirjavarannot on taas auki. Ja lähdetään sillä klassikkojen klassikolla. William Shakespearen sonetit löytyy esimerkiksi meidän e-kirjapalveluista. Nämä Shakespearen sonetit on osoitettu puolet niistä kauniille vaalealle lordille ja puolet niistä tummalle naiselle. Ja sitä voi itse tulkita nämä molemmat aika lailla romanttisiksi, joten selvästikin ainakin nykypäivän lukija voi nämä aika lailla biirunon puhujalla lukea. Ja tämän klassisemmaksi ei rakkausrunot mene, ja on niissä myöskin tosi paljon semmoisia hauskojakin kohtia, koska Shakespearehän ei ole koskaan ollut pelkään ylevän kirjailija, vaan sillä on aina ollut kaikkea hassua ja rahvanomaista myöskin mukana. Sitten rahvanomaisesta mennäänkin Antti Holman kauheimmat runot kokoelmaan. Tämäkin löytyy meiltä Helmetin e-kirjasta, ja tämä on runokokoelma, joka on erittäin räävitön ja parodioi kaikkia suomalaisia merkittäviä klassikkorunoilijoita. Tässä parodioidaan muun muassa Eino Leinoa tämmöisellä Reino Leino nimellä, ja tästä löytyy myöskin esimerkiksi Kirsi Kunnaksen lastenrumonojen erittäin epäsopivia versioita Sirsi Sunnaksen nimellä ja sen sellaista, ja myöskin Edith Södergranin runoista löytyy semmoisia versioita, jossa painiskellaan nykypäivän banaalien arkisten ongelmien parissa ja kaikkea sellaista. Jos kestää erittäin paljon kirosanoja ja sopimattomuuksia ja säädyttömyyksiä ja sitten huvittaa, millä tavalla suomalaista klassikrunoutta on väännelty, niin tämä kauheimmat runot on kyllä todella hauskaa. Sitten semmonen uudempi runoiden lajityyppi on sääromaanit, eli romaanit, jotka on kirjoitettu runomuodossa, mutta yleensä ei missään semmoisessa vanhanaikaisen riimeihin päättyvän runoiden muodossa, vaan enemmän tämmöisen modernin, vapaamman mitan ja ei mitään loppusointuja eikä mitään tällaista. Yksi tämmöinen uutuus on Kirsti Kurosen Merikki, joka kertoo Meri ja Ruusu -nimisistä tytöistä, jotka on ollut kavereita lapsesta asti ja pitänyt yhdessä YouTube-kanavaa. Ja tää on siitä poikkeuksellinen sääromaani, että tää kertoo ystävyyden päättymisestä. Hirveän usein kirjallisuus kertoo ystävyyden onnesta ja siitä, miten kaikki on ikuisesti ystäviä, mutta tää kirja on siitä, miten ihmiset joskus ei sovi toisilleen. Joskus ystävyys on tosi hankalaa ja voi olla parempi itse asiassa vaan dumpata se ystävä ja hankkia muuta kaveripiiriä. Ja tää on erittäin tämmönen herkkävireinen sääromaani tällaista aiheesta. Ja toinen sääromaani, jota mä ehdottomasti suosittelen, on Sarah Crossanin Yksi. Tää löytyy kans meiltä Helmet-kokoelmista, samoin kuin tää edellinenkin. Ja tää on erittäin upea kuvaus tämmöisistä siamilaisista kaksosista kuin Tipistä ja Graceista, jotka on kirjaimellisesti ollut kiinni toisessaan koko elämänsä, ja ne ei pysty eroamaan toisistaan edes terapiassa, mutta toisen täytyy laittaa kuulokkeet korviin, siksi aika kun toinen valittaa toisesta. Ja tää on kertomus
siitä, että minkälaista on olla siamilainen kaksonen, mutta samaan aikaan tää on tosi tämmönen viiltävä, surullinen, kaunis kirja. Ehdottomasti sääromaaneet ja aatelia. Sitten mennään vähän klassisempaan. Tää ei ole sääromaania, mutta runomuotoista eeposta kyllä. Eli Dante Alighierin Jumalainen näytelmä. Ja tää löytyy muun muassa Internet Archiveista ja vastaavista tällaisista ilmaisista vanhojen kirjojen kokoamispaikoista. Ja tästä on olemassa vähän erilaisia suomennoksia. Tällä hetkellä ei ehkä pysty niin paljon valikoimaan, että minkälaista saa käteensä. Ja tämähän kertoo tosiaan Dante Alighierista itsestään, keskiaikainen runoelma, jossa Dante kertoo siitä, miten hän joutuu helvettiin. Ja ollaan tässä lopussa taivaassakin, mutta ketään ei oikeasti kiinnosta. Kaikki on kiinnostuneita vaan tästä helvetin kuvauksesta, johon Dante on antaumuksella kaikki vihamiehensä käynyt laittamassa ja kuvaa kaikki erilaiset helvetin piirit ja sitä, millä tavalla missäkin niissä mitäkin väärintekijöitä piinataan ja siellä myöskin kohdataan monia antiikin kuuluisuuksia ja filosofiaa ja filosofeja ja muita tällaisia tyyppejä. Ja kotimaisempaa klassista kamaa Elias Lönnruutia, eli Kalevala ja Kanteletar, nämä löytyy myös näistä ilmaisista palveluista, muun muassa projekti Lönnruut nimisestä paikasta. Kuten kaikki nyt varmaan tietää, Kalevala Suomen kansallis-epos, jossa Väinmöinen ja Ilmarinen ja Aino ja vastaavat seikkailee. Ja vaikka olisi tätä yrittänyt joskus vähän aikaisemmin lukea, niin se yleensä kyllä vaan paranee siitä, että lukee sitä myöhemmin uudestaan ajatuksella ja pääsee mukaan siihen nelipolvitrokeeseen ja siihen kalevalaisen kieleen, että se ei ensin saattaa tuntua vähän vaikealta päästä mukaan. Ja Kanteletar on tosiaan enemmän sitten niitä Suomen kansan runoja koottuna, kun taas Kalevala on enemmän se pidempi sankari-epos. Sitten Edith Södermalmia tässä tapauksessa oikeaa, eikä sitä Södermalmia, joka oli toi Antti Holman versio. Esimerkiksi tältä projekti Lönnruutista löytyy Levottomia unia. Ja Edith Södermalmin runothan on tosiaan sellaisia vapaamittaisia, joka oli silloin omana aikana radikaalia, ettei ollut loppusointuja. Näissä on semmoinen kova elämän palo, semmoinen tosi kova kipu ja kuolema ja vihainen tahto mennä ylöspäin ja tehdä asioita ja haastaa maailmaa ja olla oma itsensä. Mut mennään seuraavaksi näytelmiin ja tässäkin me mennään nyt tähän äärimmäisen klassiseen tavaraan, että kirjastosta kannattaa sitä uudempaa näytelmää tulla hakemaan sitten myöhemmin, että nyt helpoiten Eena on saatavilla nimenomaan kaikkein vanhimmat klassikot. Eli lähdetään sitä William Shakespearesta, jota meillä olikin tuossa runojen puolella esissä. Ja Romeo ja Julia ehdottomasti suosittelen. Löytyy myöskin tämä Romeo plus Julia elokuvassa. On melkein kokonaan sitä ihan alkuperäistä William Shakespearen tekstiä, vaikka se onkin siirretty moderniin ympäröihin. Eli edelleenkin on relevanttia ja pystyy tätä ihan alkuperäistä Shakespearea esittämään myöskin muissa yhteyksissä kuin tässä alkuperäisessä. Ja aika monilla on ehkä semmoinen käsitys, että Romeo ja Julia on ihan tosi romanttinen tarina. Sitä se ei todellakaan ole. Ei ainakaan pelkästään. Se lähtee enemmän semmosista pikkutuhmista huuteluista liikkeelle se koko näytelmä. Ja tosiaan Romeohan on tässä alussa lähdössä niihin bileisiin, jossa se kohtaa Julian. Tapaamassa siellä toista tyttöä, johon se on kuolettavasti rakastunut ja kaskuumaa heti seuraavaksi sitten Julia. Jos ne eivät olisi kuolleet, spoileri tässä niille, jotka eivät tätä satu tietämään, niin on hyvin epätodennäköistä, että Romeon rakkaus Julian olisi kestänyt kovin montaa päivääkään. Mutta tää on saman aikaan tragedia, mutta kuten nämä kaikki William Shakespearen näytelmät, niissä on aina mukana sekä komediaa että traagista samaan aikaan, mitä ei kannata unohtaa. Taas nämä toiset kuuluisat tragediat, nämä kaikki löytyy esimerkiksi sieltä Elisa-kirjoista ilmaisena ja muualtakin näistä netistä näitä löytyy vapaasti, koska nämä nyt on niin vanha klassikokamaa. Hamlet tietenkin, kaikki tietää epäonninen Tanskan prinssi, jonka isä on kuollut ja setä on menossa äidin kanssa naimisiin ja isän aamu alkaa vaatia
kostoa, mutta Hamlet vaan miettii, että ollako vai eikö olla. Sitten jos haluaa enemmän sitä komediaa, niin Kesäyön unelma. Siellä keijut häslää metsässä ja rakastuttaa ihmisiä ja muita olentoja toisiinsa. Väärinkäsityksiä seuraa. Ja sitten vielä yksi tragedia, eli Macbeth, julmumurhatarina. Ja tällä hetkellä ajankohtainen senkin takia, että Lady Macbeth on meille erittäin hyvä esimerkki henkilöstä, jonka mukaan nyt toimia, koska hän sen jälkeen, kun kädet on kastuneet kuninkaan vereen, niin koko ajan niitä yrittää pestä, vaikkei mitään verta enää löydykään. Sitä kannattaa ottaa tosiaan nyt käsienpesumallia. Monethan on Macbethistä kuullut varmaan ainakin tästä alkukohtauksessa, jossa Macbeth kohtaa kolme noitaa, jotka antaa sille ennustuksen, joka saa sen sitten murhaamaan kuninkaan. Mennään kotimaisten klassikoiden puolelle. Näitäkin löytyy esimerkiksi sieltä Elisa-kirjojen ilmaisista kirjoista ja muistakin näistä suomalaisista palveluista. Otetaan eka Työmiehen vaimo, ensimmäisiä suomalaisia realistisia näytelmiä ja kertoo tosiaan tasa-arvokamppailusta. Erittäin feministinen, niin kuin nämä Minna Kantit tuppaa olemaan. Ja tämä kertoo Johanna-nimisestä työmiehen vaimosta, jonka aviomies, työmies Risto juo kaikki rahat ja Johanna on siinä pulassa, koska tähän aikaan vielä naiset ei itse voinut omistaa mitään, vaan mies oli se, joka määräsi taloudesta. Tässä on myöskin tärkeänä hahmona tämmöinen mustalaistyttö nimellä Homsantuu, joka sanoo kuuluisat sanat, että teidän lakejanne oikeuttanne, niitä minun pitikin ampua. Sitten toinen Minna Kantin klassikkonäytelmä, Anna-Liisa, joka sitten taas puolestaan käsittelee enemmän tällaista syyllisyyttä ja salaisuutta, tapettua äpärälasta ja häpeää, joka oli tämmöisessä vanhemmassa suomalaisessa yhteisössä silloin, kun ei ollut hyväksyttyä tulla raskaaksi, jos ei ollut naimisissa. Erittäin tämmöinen hieno suomalainen traaginen näytelmä. Lisää kotimaista klassikkoa, Aleksis Kiven Nummisuutarit. Ja tämähän on enemmän semmoista komediallisempaa kohellusta kosiomatkalla ja viina ja kaikkea muuta häselystähän siinä menee niin kuin seitsemässä veljeksessäkin ja Kivellä nyt tupaa näissä tämmöisissä vähän menemään. Elisa-kirjoista tätäkin esim. Löytyy. Sitten Henrik Ibsenin Nukke koti, vanhalla nimellä Noora, löytyy näitä vanhoja käännöksiä ilmaiseksi. Ja tämä klassikkonäytelmä kans kuuluu näihin feministisiin vanhempiin näytelmiin niiltä ajoilta, kun laki oli äärimmäisen epätasa-arvoinen. Ja tämä kertoo Noora-nimisestä naisesta, joka on Turvald-nimisen pankkiirin vaimo. Ja miehen ollessa sairaana yrittää sitten auttaa vähän raha-asioissa, joutuu väärentämään papereihin miehen nimen, koska naisethan ne asioita voi hoitaa. Ja tämä on erityisesti herätti silloin aikanaan sellaista keskustelua, että voiko nainen jättää perheensä ja lapsensa. Ja koska sitä pidettiin siihen aikaan niin semmoisena kaiken sen vastaisena, mitä naisten kuuluisi olla. Mennään sitten vielä muinaisempiin näytelmiin. Goethen Faust. Ja tätä löytyy kanssa esimerkiksi Projekt Gutenbergista suomennosta. Ja tää on todella hämärä näytelmä, jossa välillä hyppii muurahaisia ja jotain vanhoja jumalia ja muuta sellaista. Ja todella hämmentävää trippimenoa. Ja Fausthan tosiaan tarina, johon tämä näytelmä perustuu, samoin kuin tämä näytelmäkin, kertoo Faust-nimisestä tyypistä, joka tekee paholaisen kanssa sopimuksen saadakseen itselleen yliluonnolliset voimat ja kaiken maailman tiedon. Sofokleelta, jostain syystä projekti Lönnrotista ei löydy Oidipusta, mikä olisi kaikkein suositeltavin Sofokles, mutta Antigone löytyy. Ja Antigonehan on tosiaan ton Oidipuksen tytär, ja jos joku ei vielä ole kuullut, niin Oidipus tosiaan on tämä näytelmä siitä tyypistä, joka meni naimisiin vahingossa äitinsä kanssa ja tappoi isänsä. Ja tämä Oidipuksen tytär Antigone on tragedia Oidipuksen tavoin. Ja tässä on keskiössä Antigoneen ongelma, kun Antigoneen veljet on tappaneet toisensa sodassa.
Toinen on ollut Teeman kuninkaan kannalta väärällä puolella, ja Teeman kuningas siis kieltää hautaamasta tätä ruumista. Ja kreikkalaisille tämä oli tosi tärkeä asia, että ne ruumiit oikealla tavalla hoidettiin hautaismenot, ja Antigone sitten uhmaa tässä kuninkaan tahtoa. Sitten otetaan viimeisenä sarjakuvat. Ja mun täytyy ennen kuin me mennään tähän varsinaiseen sarjakuvakatsaukseen, niin sanoa, että sarjakuvat on sellainen viidakko, josta löytyy ihan kaikkea ihmeellistä. Sieltä löytyy supersankarit, sieltä löytyy semmoset hullut pikkusketsit, sieltä löytyy semmoset pidemmät monipolvisemmat sarjakuvaromaanit, sieltä löytyy elämänkerrallista tietokirjallisuutta, ihan kaikkea mahdollista. Mutta meidän e-kirjona saatava sarjakuva, kirjallisuus, on lähinnä semmoinen aavikko, jossa turhaan harhailee ja yrittää löytää edes jotain. Eli hyvin laihanlaisesti meillä enää vielä sarjakuva on saatavilla. Toivotaan, että tilanne paranee. Mutta mitä helmetistä sitten löytyy e-sarjakuvina? Ensinnäkin filosofia-aloittelijoille. Tämä on tämmöinen ihan mahtava sarjakuvatietokirja, huumoria mukana, mutta kuitenkin ihan sellaista painavaa mietiskelyä ja asiaa. Ja käydään läpi filosofian historiaa ja aatteita ja kaikkea muuta tällaista ja vähän jotain metahauskaakin siinä mukana. Että jos filosofiaa opiskelee tai on kiinnostunut sitä pidempänä ottaa, niin ehdottomasti tämä filosofia-aloittelijoille on tosi hyvä kirja ja saattaa vähän auttaa sitten myöhemmin ylppäreiden asioiden muistamisessakin. Sitten Petri Hiltusen Anabasis. Tää löytyy myös sieltä meiltä Helmetin ellipsistä. Ja tää perustuu Xenofonin Kyyroksen sotaretkeen, joka on antiikin historiallinen teos. Sen on kirjoittanut Xenofon, joka oli mukana oikeasti siellä Kyyroksen sotaretkillä. Jos me nyt pystytään sanomaan yhtään mitään niin vanhoista teksteistä ja niiden aitoudesta. Ja tää kertoo tosiaan tämmöisestä kreikkalaisesta, joka on ollut mukana persialaisella sotaretkellä, missä kaksi veljestä taistelee keskenään vallasta. Ja Petri Hiltunen on sitten tehnyt tästä sarjakuvaversiota. Sitten Pertti Jarla, varmasti teille kaikille Fingerporeen tekijänä tuttu, on tehnyt myöskin jotain vakavampaa. Tämmöisen Kapteeni Tserep-nimisen sarjakuvan, joka sieltä Helmetistä löytyy. Ja tämä kertoo tosiaan Venäjän sisällissodasta vuodesta 1919. Päähenkilö on tämmöinen ei kovin kokenut valkosten johtaja. Ja tämä on sitten semmoinen seikkailusarjakuva, josta sitten tämä perinteinen Fingerporin läppä puuttuu. Mutta vähän kevyempää sarjakuvaa sitten on taas Tuuli Hypänin ja Ninni Aallon Kaskissa. Ja tää on semmosia lyhyitä sarjakuvia kissoista, ja tässä on niinku, tässä on nää tekijät itse, ja sitten koonnut myöskin muilta kissanomistajilta kokemuksia kissojen häsläyksistä ja kummallisuuksista. Että tää on semmonen kissojen rakastajille sopiva sarjakuva. Sit Hugleikur Dagssonin islantilaisen rämäpään ja sopimattomien sarjakuvien tekijän Popular Hits. Täältä samalta tekijältähän on muun muassa sellaisia sarjakuvia kuin Saako tälle edes nauraa, mikä kuvaa aika hyvin näitä sarjakuvia. Niissä on semmosia tikkuukkoja ja ne yleensä on hyvin räävittömiä. Tää Popular Hits on saanut inspiraationsa kaikenlaisista englantilaisten hittibiisien sanoista, jota tässä sitten Dagson ymmärtää vähän väärin tai omalla tavallaan. Sitten löytyy vielä Jarkko Vehniäisen Kamala luonto, joka saattaa olla Hesarin sarjakuvista tuttua tavaraa. Ja tää kertoo tosiaan eläimistä. Siinä on ilvestä ja kärppää ja sekopääkettua ja muuta tällaista, mutta samaan aikaan kyllä sitten kommentoidaan aika räävittömästi meidän todellisen maailman asioita, vaikka se on muka sijoittuvinaankin sinne metsään. Mutta sarjakuvien suhteen ehdottomasti suosittelen tutustumaan meidän fyysisten kirjojen kokoelmaan sitten, kun se vaan on mahdollista. Ja tässä oli nyt esiteltynä sitä, mitä meiltä Eena saa. Toivottavasti löydätte täältä nyt jotain. Moikka!